hyvää lauantai-iltapäivää taas täältä. Jos tässä vielä vähän perkele. Tee se totuus unohdon, niin iltapäivä kännit tässä ja nukkumaan kohta. Ja tupakkeekia on taas ja vittu tää paha. Ei vittu tää on muuten paha. Otetaan. Maista. Koffi pelastaa. Ai, kun on suun mukaista. Tässä on Highland Birdie, ei oo tätä mitä tässä lukee, mutta täytyy heittää muovipulloa, ettei käy vanhan aikaa, että hajoo ja tippuu ja hajoo niinku. Joo. Hienoa musaa tulee radios. En muista bändiä. Nyt on pitkä lauantai edelleen, voi sanoa, että... Tai rokos nukkuu jotain. Näihin tunnelmiin. Pitäisikö ottaa mönttöniä välillä? Mynttonia. Viagraa. Joo. Hikkakin tulee. Näihin kuviin. Rakastelkaa kaikki toisianne ja kellä on mahdollisuus siihenkin sotkeutumisasiaan näin. Mutta joo. Peukalo tulehtuu, mutta peukkuja kaikille täältä tähän.